Vähän filmataan. Meepä istuu siihen. Isi tulee auttaa sua. Isi tulee auttaa. No käännytään ensin ympäri. Pitää kääntyä näin. Sit sä voit istua. Hyvä. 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 Luetko sä kirjaa siinä? Hyvä. No niin. Mitä? Laitatko sä kirja auton kyytiin? Laitatko? Oho, tippu. Pääset sä istua? Me istu. Isi vähän auttaa taas. Käännetään tänne. Käännetään näin. Nyt istu. Hyvä. Isi avaa kirjaa. Just. Koira. Oho. Lueksä vähän rouskulle? Nätisti.